PvP, että nämä taas kuvataan PvP-realmi. Eli joutumassa katsot sellaisen paikan, mistä me päästään tuon Travelin. Travinen ohi. Mäkin voisin vähän katsoa. Onks tässä mitä? Tossa on vettä, tästä tippuu tohon veteen. Onks tässä mitä? Ei oo tosta kohtaa. Mistä kohtaa? Vittu, missä se oli kohtaa? Oota. Jos mä nyt tästä tuun. Mä menin tästä. Jos mä nyt on tossa noi. Päänahka. Nyt on katsottu tässä näin, niin tosta noin voisi lähteä alaspäin kyllä vetelemään. A mistä kohtaa siitä? Okei, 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 rauha. Päänahka on nyt ihan hiljaa. Okei! Okay. Äläkä hyppää samaan rööriin, muuten me kustii tää. Joo, ja mä teen toisen reitin. Mä ois varma, et mihin mä tipun. Mä katon. Sä tiput suoraan kiveä. Miten korkealta? Mä menen vähän toista reittiä. Teppo, mäkin alan kuvaa. Alapas kuvaamaan. OK-pääsilmä. OK-päänahka. Minä olen Mano. Ja nyt me kuvataan taas PvP-realmissa. Niin. No, ja aloitti jo kuvauksen. Tää on mun 10. jakso jo. Mä tulin just koulusta ja mun, jos ihmetellis skinia, mä oon mun toisella akolla, koska mulla on bändit tänne mun mainilla. Mä en tiedä mistä, mut syynä on Vanhammer has spoken. Syy on se, että sä mukaan häkkää. Niin, onks sulla, ei sulla, niin, ei sulla syytä. Sä kuvaisit munkaan ilman häkkää, niin sä oot bännit. Vittu laatuservu. He bännit äläkin pelaajat. Sait sä bännit sun mainilla? Se on, ne, mut kaikki unbännittiin. Muistaakseni kun Master teki sen videon, että kaikki unbännittiin. Mä en saa servulla oli se unbänni. En mä, mullakaan ei ollut unbännejä. Laatuservu. Mietin, mulla ei ollut unbännejä, mutta kaikilla muu smurfeilla. Aalteilla oli. No niin, mä oon täällä pänkissä. Mä näen TPA, kato TPA Daniel. Onko tää pasko servu? Tarvitaan tivatti pikki. No mä haen noita, mä pitää huomeen. Kertois, että mikä se syy on. Ja sä et mä oon julkista... Mikä hyväksy mun oikeesti? Mano, sä et sit julkista tätä videoa heti, mitä mä saan muuten bännittelyä jo maalkille, mä en voi kuvata näitä. Jos sä julkistat tän, niin mä video perään. No niin, eli Ikrennan. Juhu J. Siis mikä sun altin nimi on? Daniel J. Grennan. Ja. Ei tarvita tivati, voi vaan kaivaa tälleenä. Niin kun ei niitä saa auki, idiootti. No niin joo, se on toinen. Oho vittu, mulla oli flyhacki päällä. Mennään katsotaan Sethome Jonne. Mikä vittu se on? Älä kiroile. Anteeksi, mutta siis mikä se on? Mano kiroilee sen videoissa. No niin. No niin, ei näitä saa millään paskaksi. Saaks näin idompi kyllä paskaksi? Ei, Teppo, mikä se on? Daniel J. Grenna, osaaks sä kirjoittaa paska? Sitä mä koko ajan kyllä sanoin. Mä kuulin Janiel. No sä oot kyllä sellanen kuuro. No niin, mulla ei ole nyt mitään kamaa, kun... Siis mitä tälle servulle kävi, kun tää meni... Se oli aika pois päältä. Haet timanttipikkiä. Sulla on jo timanttipikki. Mutta tää menee ihan pokkata paskaksi. Paljon montahan iskuus ne kestää. Ja tää on nyt jatkoa. Me tarvittiin kuskaa. Meidän maan osien eteen taas bootitaan. Meidän base tarvittiin raidaa. Niin on, meillä on uusi pänkki. Täällä ei ollut mitään, katsotaan toinen chesti. Onhan siellä aika abusekamaa, mä otan kaikki. No mitä siellä mukaan on, ei yhtään mitään. Abusekamaa! Mä oon täällä abuse yhtään, tää tulee turpaa! Mä oon vaan häkkää. Ei yhtään voisi kriittää. Ei. Mä abuse pänkkää tää ihan vittuun noin. Pänkki! No. Tuolla on muuten toinen pänkki. Niin, siis tää servuhan meni... Emeraldi, mä en saa sitä. Mulla ei mahu inimiin. Mulla ei mahu inimiin, mulla on paskaa. Sitten puhutaan paskaa tämmöstä täällä. Mitä vittua? Mun tarvii mahtuu niin. Nää vitu paskat inimiin. No niin, joku homppeli otti kaikki ruuat vittu edäkkäteen. Mä otin kaikki ruuat. Tuolla kun tuli lisää kakkaa. Satulaan, joo. Käydä kattoo silmä. Ammunko korva? Ammunko päänenä? Päänenä. Ei! Kuoli... Anto kaikkia! Auttakaa! Mene tohon noin homo. Ota soppaa. Otakaa vettä! Ei oo. Rip. Ota soppaa. Jäkki johonkin sellaiseen kohtaan, että se kuolee. Onneksi täällä on soppaa. Vettä! Täällä on vettä! Ui helvetti, ui helvetti. Kuulua ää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 ä
Mä sanoin, että mä en enää äkki nyt mun nauha loppuu, kun tohon ei lopukkaa. Mä haluan mun nähdä, kun sä flomaat. Joo. Lyönkö? Äkki nyt. Lyönkö? Et tapa, mä kuolen. Mulla jäi muutama hoa. Lyönkö? Miks täällä on joku teama? Mihin Tonio meni? Hän meni raidatta toista pänkkiä, joka oli tää tuplatsestei tässä näin. Käytettekö te nyt häkkejä? Ei. Ei juu, ei. Me ollaan koskaan kuule häkätty. Ai. Salasalama. Sitä mä en taju. Teppo. Salasalama. Mähän on hukulata. Teppo, sait sä kunnan syyn, että miksi sä oot bändi? Hammer has spoken. Täällä bännitään kaikki tällä servulla Hammer has spoken, kun masteri ei osaa laittaa mitään muuta syytä. Vittu laatu serveri. Noni, mä oon saa vitu Hammer Pokerissa. Noni, ei bänkkäämään home, väli home. Te jäätte tänne jonne. Otta home home. Noni, ei enää päästä tänne takaisin raida. Tässä on sulla vaikka mitä home täällä. On vain, no hyvä. Asettaa, mä teen aahan sun kohta. Mun combat loppii, koska mäkin haluan laittaa siihen home. Joo, tää loppuu. Tää varsin meidän pitää tehdä vähän aivasta uusi bänkki. Home. Turpa kiittä, mä lyön sua päähän. Kautta ei. Me raidattiin joku avusbänkki. Älä laita. Älä. Please do not repeat the same or similar combat. Joo joo, silmäpää. Silmäpää. Avaa se chesti paskana kisellä. Tehdään, tehdäänkö uusi pankki nyt? Ei me nyt tehdä. Me tehdään seuraavassa jaksossa. Oho. Tässä jaksossa me kuulee raidata äkeillä. Mäkin voisin hakea vähän silmää, korvaa. Ai kato kello, kohtoon kato kello jo kaksi. Tää laittaa tai me ei. Mitä, kuka laittu ei tää, mitä vittu siis se. Hei Venaa, missä on, missä meillä on kärsit teepelä? Aa, tuossa. On mulla kuvattu, mulla on kuvattu jo 6 minuuttia hei. Mä oon vasta 5.46. Silmä, korva. Silmä, korva, silmä, korva, silmä, silmä, silmä. Silmä. Niin annatte mun koen ruokaa. Ruokaa. Silmä. Silmä. Tää on aika iso bänkki. No niin silmä, mene sinne takaisin. Tää home ei väli kakkaa. Jonne. Katsotaan, minne tää mun home kakka vie. Tää ei oo kyllä niin hieno teppo tää pasee kuin meijä se vaan. Ei oo kai, ei siinä hienoudesta kuule mitään. Kautta TPA Daniel. Laitat vähän airon kun mä itse. Eikö sulla ollutkaan täällä homea? Oo, mut se on täällä vielä missä se laavapaikassa. Missä laavapaikassa? No se missä on ne obsidiani alla ne chestit. Muuta mäkin taida, mullakin taitaa olla just siellä. Ei perkele, mulla oli. Mitä tuplatsessissa tarkoitat? Dildo. No. Ei vittu, mulla on ihan eri röörissä home. Mä taisin löytää sen sun pankki. Onko se toi, missä on kaksi tuplatsestia päällekkö? Teppo? Ei vittu, mulla on ihan. Joo, kato TPA väli jämmör. Mulla on se täällä ihan ekassa paikassa. TPA. Harmin paikka, mä oon vielä täällä pasessa. Missä pasessa? Tai meidän. Onko se tää teppo täällä? Joo joo, mutta se oli raidattiin jo, ei se ollut yhtään mitään. Meidän pitää päästä maan pinnalle pelle. Pelle hiljaa. Mä otan vähän soppaa. Jos sillä muutama soppa kuluu, niin tarkoittaako se silloin kamaa? Ok, kuuluha pää. Tehdään sut sille, vaikka päänahka tappaa. Ju. Niin. Okei. Okay. Älkää ihmeessä kommenttia, että mitä te pidätte, kun tää sarjataas jatkuu. Ne loppui se siihen, kun Teppo, tää servo meni kiinni, että ne enää pääsy. Niin. Onks se tonne met? Tarvii palikkeita. No, mulla on stäkki kiveä. Heitä tänne sitä paskaa. Tää on väärä komento. Kiitos. Kautta vittu. Kautta vittu. Se oli D-llä. Ei mä voi painaa T-backuptia toista kertaa. Mikä vitun blokki tossa on? Tee joku toinen. Tee kautta TP yhdessä. Kautta TPA mikä? TPYS. Tää TPYS. No niin, oho. Tai välissä kautta ES sitten. Joo joo, ES. Kautta ES. No välä niin. Apu se pänkkää siihen. Älä. Älä raivo, Jaakko taas buuditaan. Ammuko maan. Mä olisin tehty mun delille 1000 megan booteri. No teppä booteri, buuttaja D. Mulla loppuu kohta palikkeet. Anna sen dedin salasanat Jakille, niin kohta sillä on boosteri. Ei! Pois siitä. Huomesta tippuu. Oho! Mulla menee pikkikin paskaks kohta. Eikö tässä mukaan mitään tiimisysteemiä?
sellainen tiimisysteemi, että mä oon todella pieni kikkeli. Tää pikkuinen paskas kohta, voi helvetti. Mm-hmm. Ammuko sua silmää, ammuko sua korva, ammuko sua nenä, ammuko sua suuhun. Pitääkö sua oikeesti ampu silmää? Miten helvetin pitkä matkat ne maa? Oho, mä kuolin. Mitä sun käy? Tänne tuli gravelia. Mun poliket kesken. Oi Grafille! Anu! Hakkaa se paskaksi Grafille. Et pois! Jouduttiin samaan, ainakin. Mä oon maan pinnalla ollut aikoja ja sitten vaan jotain sillä lussitte kaksisteen. Kautta se, että HM väli kakka. No niin, nyt lähdetään tästä kuule jonnekin päin. No. Eli... Sä oot ilkeä. Eli ikä, me lähdetään tästä tänne päin. Tossa on joku gei. Turpa, hä? On. Tulispa Teppo PV. Tulispa Teppo PV. Mä oon ollut akko, koska... Oikeella. Niin se maan homppeli jäi. Vään, ilman syytä. Joo, älä vikis. Vittu laatu se, mieti maan ois häkänny ja sä bännit. Siis mä häkkäsin täällä ja maan osa ennen mua bändit. Ennen sua niin. Missä? Vittu miten se on. GBA. Te vaan lähette, kun tää yks laittaa palikkoon. No niin, TP-akka. Kautta ES. Kautta TP-YS. Niin, mä viimein palaa tuplata. Ammu. Sä oot kyllä kunnon puu. No. Mitä helvettiä tää kilauraa aina päällä? Ei se oo. Se on silmä, se on korva, se on pääpumppu. Mitä soppaa paskaruoka? Niin sitä menee ihan, nyt mä laitan maanu kamereen. Maanu tee tänään PVP. Kuvaan koko ajan. Mutta en juu. Oi, että mun pää papattaa. Ei tätä. Ne ei löydy pänkkejä. Meitä se suoraan tappoi eteenpäin. Ei mulla ole ikinä tullut bän syyssä häks. On aina tullut bän hammer has spoken. Niin, mutta siis mä tarkoitin, että kun sä häkkäät, niin siksi sen takia mä en voi julkaista tätä vielä. Vähän tää suppa on perseestä. Onks Teppo täällä? Älä sano mitään. Onks Teppo täällä? En. No. Onks Teppo täällä? En. Onks Teppo täällä? Tätä sien jo huono ruoka. Sanoinko mä, että sä oot? Et. Maito. No muuten, ne muuten kertoo maasterille. Master, toi on häkkäri! Toi Teppo, toi! Niin. Mä oon nyt, mä en oo sit aito. Teppo nakku Nikola. Sä et oo aito. Ja mäkään oo aito. Taas mä hukkasin teidän. No, kannattaisko joskus pysyä perässä pikku punkeromme? Muista kun Demiana sanan sua sotaan skypässä. Ketä? Sua. Se on sellainen sana ruipelo vittu. Tiesikö Demi väitti, että se on alipainoinen, vaikka sen sillä oli pömppömaha yhdessä kuvassa. Pömppömaha. Joo, mä oon aina kirjoittelemaan pelaaja kuvaa. Teppo on paska häkitkipä. Ei saa kielletty säännöissä. Ei sitä oo pieletty. Sano sille, että ei sitä oo kielletty säännöissä. Ammu sua persi, ammu sua pää. Haluan kreppereen. Mä mietin, possufarmi! Leikkaa tätä videoa, mutta kun ei tässä oo mitään saa... Nyt mä muuten tiedän, miksi on vähentynyt näin paljon nää pelaajat. Kato, kun kaikki on sun bändit, jotka on pelannut häkkerin kanssa. Tai sinun on pelannut joku häkkerin kanssa, joka ei ole tiennyt, että se on häkkeri. Laatuservu. Se saa bändit, se bändit... Mieti, kun koko tiimi saa bändit, kun yks häksää. Mietitkö, jos koko tiimi saisi bännitkö yks häkkää? Ja mä häkkään näitä lehmiä, niin saa vähän parempaa ruokaa, mä teekkaan tehdä sitten. Juu, se on hyvä. Sitten sä voitte, ei kun paista ne, heti kiveä paista ne samaan. Niin paistakin. Mä, sitten kun me päästään hyvä, paseen. Hyvä, näin tietää, että Teppo on täällä. Juu. Eli 15 minuuttia kuvattu jo tätä kikakaa. Jep. Kuvataan 20 minuuttia ja sit pistää poikkaan. Tuo apu se vänkki! On vaan, mä en näe vielä.
Tuolla on apusepänkki. Ja sä voit tietää enemmän tubella rahaa. Täh? Mene sinne videoasetuksiin ja laita sieltä tota, että yhdessä videossa lisäät siihen videon mainoksiin. Yhdessä 5 minuutin videossa on 10 mainosta 30 sekunnin päälle. Mut en mä silleen halun laittaa, ei kukaan niitä enää kato. Yksi mainos riittää alussa. Mieti, kun joku katsoo videoa, 5 sekunnin päässä tulee mainos. Sitten taas katsoo videoa, taas tulee 30 sekunnin päästä mainos. Teppo, missä mukaan apu se pänkki? Täällä. Onks mukaan otettu roppu? Täällä on farmi! Farmi! Kato dildo. No niin, kuka se taas tänki löyti? Täällä on ruoka. Oi. Tuo kato mutta potio niin siellä. Potion kannattaa. Saa kai sieltä potion ruokaa. Ja mut chesti edes petäs päällä. Vittu kato näitä chestiä. Se ruokaa. Kato näitä chestiä. Apu se. Kato. Hyvä. Kato TP yhdessä. Hyvä, oikein hyväksy se. Ei vittu, ei pysty kata ES. Otta set. Home. Jonne. Kautta set. Set home väli kakka. Joo, eli me kaikki löydettiin kunnon raidi. Tai no näin, jos mä olin palaattavalla. Tällaisen voi löytää ilman häkkeekin. Kauppa. Noniin, nyt on kauppa home. Aika hieno base. Ui, täällä on iron. Tää on farmi. Nyt on ancient kamaa. Tää on farmi. Ammu sua silmä, ammu sua korva, ammu sua päähä. Sain ruokaakin. Noniin, nyt lähdettiin pänkkämään. Home väliin home. Tää oli hyvä. Monta kolmea pystyy laittamaan. Mä oon pänkkää se täällä vähän. Tossu XX. Mä oon saa vähän pänkkää. Heillä meillä ei oo chestejä tarpeeks pelle. Aika hyvin tehty pase. No me tehtiin tähän hutiloille, kun me löydettiin ihan OP-raidi. Tuu Jonne. Niin mut niinku hyvin suunniteltu basea tähän vaan niinku, et ei kukaan raida. No, ei ne farmit tehä aina tolle, jos et oo ikinä pelannut MCPVPtä tai... Mitä ne on? Ne kaikki tällä servut tollu. Ei sitä kukaan tee farmia silleen, että niinkin tekee sen jollekin maan alle. Se tehdään aina just tolleen. Teppo, bänkätään vähän tätä isoksi. No just sen takia, että ne sais enemmän valo ne kasvit. Jos toi farmi raidata, ei sinne yleensä bänkätä mitään muuta jotain ripulia. Jos noilla on tollanen farmi, niin on ihan OP-bänkki. Jos me löydettäis sen, niin mulla olisi rikkaita. Mulla on rikkaita, mutta... Miks nää potio-jutut on laitettu tänne ylös? Tossa on siinä. Kakka. Mä oon näkymätön. Näli nännit nipoloimaan. Nipoloks teidän kaikkien nännit? Ju. Jo. Ju. Täällä on nipoloa varmaan vielä enemmän. Nipoloa sulla. Oi. Onks siellä kamaa? Täällä on esikana kamaa. Ui vii! Ai, et onks täällä... emeraldia kaikki. Mä sain... Mulla on 13 emeraldia. Täällä on netherquartsia vaikka muille ei jakava. Jep, täällä on vähän ammus silmä. Ui, vähän tuon ruokaa, silmä, korva. 22 paistettu pihvi. Flinten steel tarvitaan kyllä. Ja tarvitaan me obsidiania, sehän netherfort oli joo. Iron niin vähän. Ai täällä on, täällä on ihan elkutisty redstone, ja täällä on näitä millä tehdään tota niin. Tää tuolta maasta pottuja. Saanko sun ampua korvaa? Joo. Onks tossa uuneen? Mitä tossa uuneen päällä on? Jonne, meidän pitää tehdä kohti iso... Mitä pottuja nää on? Ei heitä mulla monella. Näkymättömyys pottu. Boddu. Juu. Onko näkymättömyys? Hei, anna mullekin. Homee väliin, homee. Kiitti pottu. Tän jälkeen tää video loppuu tähän, jos me aloitetaan uusi jakso. Joo. Otan vähän noita tyhjiä. Aina satin. Joo, kautta homee. Rakennetaan vaikka ensi videossa uusi kämppä. Joo, kukaan ei nähdä sen pankin koordinaatteita. Se, joka näyttää, niin editoin ne sitten pois. Noniin, no. Jonne. Joo, se olisi tässä. Joo, eli tällainen video tällä kertaa. Ei siinä muuta, se olisi käykää kyllä Maano ja Jaakon kanavalla, että ei siinä muuta, se olisi ensi videon pari. Morso, moi.